sanoi poro, kun jäkelä loppu. Lähdettiin Vilpolan Akanpojan kanssa hakemaan Niemen Pekun lahjoittamaa Volkswagen Polokneeseen. Meillä on kaappikärry peressä ja tota, haetaan se tuosta Kiikalan makkaratehtaalta ja ruvetaan tuunaan siitä. Siitä sitten meitille kovaa rassia ensi viikonlopun koitokseen. Pitäis vähän kahdella pyörällä ajaa sun muuta, kun tehtiin se pieni haaste sinne pohjanmaalaisille tuo Instagramissa. Niin toi. Te veikkaat, että ei luonaa kahdella pyörällä ajo. Ei oo mitään ongelmaa. Mulla on kans sellainen mielikuva, että ei löydy sellaista paikkaa niin suurta mistään, että toi missä ei niinku päättyisi sen tilan rajallisuuden takia. Nimenomaan. Saisiko ton 12 tien suljettua siksi aikaa? Se voisi olla juu, ja sitten kun se luonaa tarpeeksi hyvin, niin ei täytyy sulkea, kun heittää tosta aina. Villehän ehdotti muuten Innanmaa sitä, että toi ottaa iskari pois, niin kyllä sen saa klempastua kahdella pyörällä, että se pomppii niin paljon. Varmaan. Mutta otetaanko me iskari pois ja annetaan Ville näyttää lopuksi? Niin lopuksi iskari pois ja Ville klempauttaa sen yhdelle pyörälle. Joo. Tuossa kun mä Instagramissa kyselin niitä lajihommia toi, että mitä taas tehdä, niin siihen tuli kyllä hyviä ideoita. Että niinku kahdella pyörällä keuliminen, se oli, ja sitten toi oli myös helvetin hyvä mun mielestäni, toi renkaita on vaihtunut munasillansa ilman tukkia. Ja helmapukin reikä ei se olla helmassa. Oi mitä, mennään Kiikallaan kattoo, millainen aarre sieltä löytyy. Mä kävelen tänne mettään jo kattoon, täällä se jossain kai pitäisi olla. Se on sitten muuten, tuossa onpas se nätin näköinen. Kai täällä muuten aihioita olisi vähän niin kuin ennen mältikin. Onpa se kaunis. Onpa se kaunis. Toi kova, hieno olisi. Se olisi köykäisempi nostaa pystyy. Entä kyllä tää on meidän näköinen tää. Eikö me jokkisen ota tästä tehdästä ton kisan jälkeen? Onks toi vinokoneella vai millä se on? Semmosella jollain. Kyllä täällä meinaa Volvon vinoreiva nokalla oli. Lähteekö tää käymään? Täytyy vaihtaa siihen varmaan kesäpyörä, kun siinä on ihan uudet Michelinin talvirenkaat alla. Onks tähän kesäpyöriin? Täytyy mennä Mikkolta kysyä, että koita nyt nassahtaako käymään, kyllä se käyntikunnossa pitäisikö ei olla. Airbag on poistettu, se on hei hyvä meiti hommaamme. Kaikki pellaa ja mitään muuta kuin päästä käymään. Kuin se tollain sauhuttaa? Kyllä se nätisti käy. Aika hyvin tää moottoriksi käy. Käytä sitä persettä, kun sitä sulla on. Eihän siihen moottoria ollenkaan. Mikä? Onks tää auton moottori? Kyllä on hieno. Vai onks tuo takaa päällä? Kai se on toi turbo, toi mikä tätä näkyy tää. Moottori on tuo... Kyllä se hyvä on hei. Siihen on hieno kuule. Innanmaa luvat tulla sen lukohitsaan siihen. Tää lupa? Joo, me kattellaan vaan. Ei mitään kuule. Siirretään pappakiikalla ransittia ja ajetaan pihaa. Kokeiles käsijarrua päin hiukan, ettei oo vetarin pultit auki. Tää on elämää! Lukon kun hitsaa, niin kyllä se ruppee piereen. Rahtipena näyttää nyt taiton. Innanmaa tuli lukohitsaa. Nypätään se Can-Amilla kyljellensä tohon. Niin. Jos mä olisin ollut Vilpolla, niin mä olisin ajanut toisinpäin. Ne olis mahtunut tuolta omasta ovesta pihalle, mutta... Täällä on pojat, otetaan Can-Ami voimaa. No niin. Vedäks
se vaan, onko se sillä, että se vetää tätä ylöspäin? Sieltä tuu tota öljyä sitten. Avaatko sä Vilpola sitä konepelliä, niin pannaan hiukan mukeja alle jos... On muuten hyvä avata nokkapelti tässä, kun tää on tällä. Mitäs se on? Toi on pissapojan nestettä, mitä tosta vuotaa, sille on mitään väliä. Tää on tehty olleen tasasennus. Ei mitään, sitä pojaa täkkiä vaan, ei sitä viitti viikkoa sinä pitää. Vilpola on sitä tekkalla, kun se on, menee toi... vaihdesysteemi tuosta alta, niin se on sinne vähän tiellä. No nyt se alkoi se selittely. Niin. Mitä tästä luukusta näkee? Siellä on vaan vaihdelaatikko. Kato, tasauspyöristö on tuolla kohtaa. No niin. No. Tuota niin niin. Tästä katista saa 600. 600 euroa. Toi on hirveen. Toi, kyllä sen jollain konstia taas sitten vaan meinaa sen lukko siihen ruveta saamaan. Vedetään pakoputki tosta poikki. Meinaa. Mikä aukko se oli? Mitäs tohon tekee vaan tuon sen reijän? Mutta millä se takaisin saa? Saisko siihen kirjapainopelliin ja sikaflexille? Tää on noin 2 pulttia irti tosta ja verran toi puolisko irti. Eikö siihen toi siirtäjäkin? Juu, ei sitä, mutta tosta asti vaan. Niin ottaa sen puolikkoon. Niin, sit saa pulteilla takaisin kiinni, niin ettei hitsata ollenkaan. Ei se niin paljon sieltä öljyä vuoda. Ei se sieltä mitään vuoda. Hän mursi leivän. Tää on sitten saatanan vaarallinen vehi. Ja silpoi kala. Hengittämättä sitten, ettei se maskimme huuru. Tuleeko Tärsko hakkee se öljykippo? Käy hakee. Niin. Se tulee varmaan tosta toi keppilinja suoraan tänne. Pesietä vähän jostain sitä öljyä, niin tullut kippoon. Otas tolleen salvaa, vartoo hetki. Sun piti Ville olla kuppi vastaava. Kupi talle. Mennään vanteeseen hyvin. Niin ne jäi sinne, kun on umpinainen vanne. Hei, pankaa nyt kuppi alle, ei tässä siihen pihaan kai. Eikö se ollut? No niin. Olis se voinut alustakin saakka ottaa, mutta ei. Ei sitä paljon. Ampuuko se rälläkkä semmoisen pirtin seinää, se on se vaihdonlaatikkoöljypiiri. Onko se sitten niinku siitä? Joo. Ja tulee kipinöitä, niin osuu varmaan siihen vaihre vittaakin. Paljon saisit kipinöitä. Sen jälkisäännölle jäädä, kun ne pultin paikat siellä silti pysyy. Joo. Sitä painos siitä syvemmälle vaan. Ja nyt tuli kyllä kipinöitä niin paljon, että
on siinä akselissa vahvuutta. Siellä. Oh, ei se nyt heti katkeen. Tässä se kopistella jollain. No pitäisikö se nyt niinku ei teoria? Ei se varmaan vielä siitä kyllä lähde. Onko sitä meinaa hitsattu joskus vai mikä toi tuossa on? Onko sitä niinku murtunut? Kyllä lähtee pojat, kyllä lähtee. Ja ihan oikeesta paikasta. Siitä pojat puikolla, mutta ei ole meillä sitten puikkovehkeitä vai sopiiko mikin niin? Että mikin kolvi, kun ison taas sitä koloa vähän osaa. Näytäis Ville vähän valoa sinne, niin nähdään, että miltä se vaikuttaa. Kyllä tosta hitsaa ja tosta välistä mikin. Öljyäs ihan vaan, että ne saada jollain. Mutta annetaan valua hetki ja sitten Breaklinille. Se höyryää, hei vie, niin kuuma on, kato ei se jäljellä. Siitä minkään valu, kato, kun se on tässä saada niin tyhjäksi. No eikö siihen mitään droppua alaspäin? Tuo se on. Onko? Se on toi. Toi irti toi. Sitten. Osuuko kippo? Siinä on toinen kippo vielä sitten siinä alla meidän, jos haluat tuplakipolla ottaa. Niin. Hirusti siihen öljyä on tämmösessä. Yhtään ei tarvitsisi olla. Kun ei nyt sitten vaan moniurahihna ruppeisin luistaa tässä leikissä. No nyt on hyvä hitsata, se on ihan niinku... Tosta on helvetin hyvä vetää. Niin no. Mitä onko tällä se? Tällä eikö ne etuvetomiehet ne tekee jokkisautoja? Eikö ei niillä ollut? Ei niillä mitään lu. Se on niin iso homma tehdä, ne ei se kannata. Joo, meinaan emäntä ruvesi pizzaa tekemään, kun me alettiin tätä hitsaa, niin mä, että me saadaan odotella vielä ruoan valmistumista. Ei olla lukollisella Cliolla, eikö mikä... Kimpeksi tää oli. Vedänkö mä hitsikonneen pihalle? Joo, sitten. Teron maski. Tän kun laittaa päähän, niin näyttää hitsarilta. Tää on niinku lukki telakalle lähdössä. Vai tulossa? Terolla on aina tää päässä, kun se pienessä rapulassa hitsää. Olisko toi iso puoli kolmonen? Niin paljon kuin lähtee Kempistä. Kaikki. Ihan tosi vai? Joo, joo. Sulla on läpi. Vanna, nyt ei mieleksi toukkuja. Näytä sitten Ville tarkkaan, että... Mistä se meinaa maarottaa sinne? No pikkuori. Älä siihen vaihdetaan, kun se hitsaantuu kiinni. No. Se on nyt sun tielläs, mutta pistää vaikka tonne. Ilmeisesti noi pikkurattaat. No, saaks tohon keskutappiin mennä? Saas, mä joka paikkaan. Siis toi koko läpi täyteen. Näetkö sä ton kuoren? Tohon ei saa osua, muualle saa. Mihin ei saa osua? Tohon iso rattaa. Toi, onko sitä brake cleaneria? Kyllä ne sieltä palaa pois, kun niin. Räjähtää vaan pistää siitä. Soittaa vaan. Tulta monelle! Aha, suoritetaan. Kova panos ammunnan. Ei anna olla se, otti yhdynnän vaan. Mitään ei näe. Asso, kyllä helvetin hyvin palloa. Eikä sieltä ole sellaisia irtokuulia, vaan mikä pysyy siellä. Näyttäkää sitä valoa. Se ei ole valo, se on kamera, vaikka sä tuot sitä lähempään, niin se ei... Meillä kun en yhtään näe, että... No ei siellä tarvitse. Selvä. Ilmeisesti tonne. Ei vittu, kun mitään ei näe, mistä menee. Se on ihan sama, mihin se menee, kun vaan palaa. Selvä. Toikin... Tämä on selvä. Mä oon sitten miettinyt, että millaista se on, kun ajetaan etuvetosilla jokkista, mutta tämmöstä. Tämmöstä, jumalauta, se on tämmöstä. Mutta vielä pienellä keskikarjassa koko aika. Ja se, että nyt sitten knipäksellä multa puolet hampaissa puhuta pois, niin mä näytän vähän enemmän etuvetomieheltä vielä. Noi rypyt tuossa silmäkulmissa, niin ne on jo valmiiksi. Ne on ainoa, mikä vittu sopii. Kyllä se pysyy olevan enempää hitsaa. Meinaatte sitten pistää ton kiinni vai ette? Siinä on seuraava vaihe.
Näkyykö siinä? Ja kehutte niitä saumoja. Ei ole kellään ollut ikinä näin hyvin hitsattua lukkua. VTT:lle saa lähettää saatana saumat kuvattaviksi. Sytkeellähän tarjoisi sinne, niin voisi mua. Älä halkee laatikon kuoret. Käy niinku joka etuvetomiehelle. Eikä siinä sitten muuta kuin sikaa siihen. Ainoa hitsaus, mikä meikäläiseltä käy. Toi vähän käy meinaa. Niin toi hiljaisen hitsin levitys. Niin. Tää on se meidän äijän mainostama polttomaalaus. Pannaan öljykin, niin vasta sitten toi kilpailupäivänä, niin kuin jokkisautoihin, että jos paat viikkuu ennen, niin mitään ei ole öljy pois. Oletko siinä? Missä tonne vielä tuossa on? Sitten voin näköjään tuota päällistäkin vähän putsata, mutta tukkuva sinä ei merkitys. Vilpo lasentaa proteesin. Jumalauta! Onko tärsee poistettu? Juu. Koska rälläkään, kun olisi ollut ohkainen laikka, niin ei vuotaisi niin paljon. Ei ollut kuin toi 5 milliä leveä hiomakivi. Sitä täytyy varmaan siellä hiukan palkita vielä. Tällainen tuo Volkswagen hyötyajoneuvohuollosakin, niin kun ne pistää tasauspyörästön lukon, myy sulle 4 000 eurolla asennettuna Kvaifin luko. On nähty putsat. Ei se kiireessä kaikkia huomaa. Kyllä se siihen pomiloituu. Kyllä huomaa Villestä, että se on tota hommaa tehnyt hiuomassa. Ensi heittää siihen päälle tuon teegin ja sitten sormella tuolla, että tepettää sen sinne reikään. Kyllä ne laborimiehet, niin kyllä ne lukokin ne hitsas. Huomakkaa toi rannen liikemielä sijaan levitys, niin aloitetaan niin hitsatessakin niin 45 astetta kolmiin asentoon ja siitä lähdetään muuroon. Ja levittömällä. Joo. Totta kai. Ja tommosella, että tuossa päässä on toi pesäpallon kokoinen tuonne rämmäle, että miten tiedä, mikä päin se sitä sylkee tuota ainetta. Se on valmis. Annetaan kitin yö kuivua siinä ja huomenna öljyt sisälle ja pystyy. Lukko on hitsattu, sikakitti on kuivunut pari päivää. Syytä olla. Kaunista, hyvin kaunista. Ruokkaapa lykkäämään, niin mä oppin penkitä. Sitten lykätään se pystyy ja mitataan pyörän korkeus ramppia varten. Aamen. Rupet nyt lykkää vaan. Eikö sulla olisi enemmän ryhmiä lykätä? Miksi se pyrkii tätä ei löyhä? Fitto! Nyt mä kannattelen jo täältä. No pää tuuppaa, niin perkele. Älkää ketään tehkö mitään, niin onko sillä kohtaa? No laskekaa pätkä vielä tohon. Mä en uskalla, no mä en pidä juuri mitenkään kiinni. Lykätkää hiukan tänne päin, niin alkaa nojaa. Vie hiukan tänne päin. Viekään ei vissiin pysy. Ei. Siin. Eihän käsijarrua järjimä poikki, käsijarrua ei enää tarvitse. Mä tuun takaisin päin vieläkin. Mä otan nyt jo tosta ensimmäisen mitan. Lähdetkö sieltä paperia hakemaan? Nyt on 110 ja... Siis tuolta se täytyy sanoa. Päästäkää pikkusen sinne päin. Me äijä sää pois alta nyt. Mä mittaan, kun pojat sanoo, missä pysyy ja meet alta pois, niin siihen päästetään sitten. Ove tulositaan muutenkin. Me tulee siihen saakka sitten. Tuossa on tasapainossa. Se on karvan alta metrissä sisäsyrjä, mutta onko siinä jouset silloin sisässä vai ei? No täällä ei ole paljon nappia. Katso takapyörästä rampaa, ettei se mitään merkitystä ole. 5 senttiä suuntaan, jos... Mä sanoisin, että metriin pistetään ramppa. Ja kuskin paino päälle tuo. Niin, jos sä ajat näin päin. Ei. Eiks Anssi, metriin sä oot?
aika... On joo. Ja sitten tuonne sisälle vielä heiluvaa ihraa. Se pitäis... Äijä pois alta ja pystyy. Se pitäis kokeilla sillä, että siellä on 4-5 peuraa raata. Peura! Päästäkää pystyy. Oo pois alta. Jarrutetaanko vai mäiskätään? Kokeillaan se kestääkö. Hienosti. Siinä käyntiin vaan. Vetoja. Kaikki pyörät on alla, menoksi vai? Ei innanmaalle tiedoksi, että ei se tosiaan yhtään on vuotanut. Vähän pistää vastaan. Kyllä täälläkin joku pieni niljasu. Puolta toista. Se on vain hepattu se lukko. Kyllä sen pitäisi vetää paljon.